Oi, sinäkin heräsit. Joo, kävin eilen keräämässä vähän yrttejä. Yrttejä? Tiedätkö yrteistä? No vähän. Oi, opettiko klaanin päällikkö sinulle? No ei, mutta ainakaan kovin paljon. Mutta kyllä minä jotenkin tiedän näistä. Kun koko keskusteluun sinusta voi tulla jo parin auringonlousun jälkeen parantaja. Vaikka olet vielä pentu, mutta me tarvitsemme niin paljon parantajaa, että voit olla sitten. Ja sittenhän sinusta tulee 6 kuun ikäinen, eli sitten sinusta tulee oppilas ja niin. Sä oot pentuna kyllä jo koulutusta. Noin, sinun pitäisi mennä siis 2 auringon laskun, siis nousun jälkeen tuonne yöksi. Sinun pitää lähteä heti aamuauringon nousun aikaan. Niin tonne vaeltamaan tuonne minun kanssa tuonne Kuukiville tähtiklaanin luokse. Sitten saat kaiken nimen ja sillain. Koska sinä et osaa vielä yksin, niin minun pitää tulla mukaan. Muista 2 aamuauringon nousun jälkeen. Joo. Lähden omaan pesääni. Pääsit parantajaksi aika aikaisin kyllä. Sinä olet kohta oppilas. Miksi tässä tikussa on Perto? En tiedä. Onko se tähtiklaanilta merkki? Tähtiklaani antaa aina outoja merkkejä. Merta. Tarkoittaako se taistelua tai jotain? Sinun pitää itse selvittää se. Näit sen yksin. Sinun vain. Enhän ainakaan kuullut. En usko, että kuolet, mutta se on joku outo merkki. Outo. Sinun pitää selvittää sitä. Voit kysyä tähtiklaanilta, kun menet sen luokse. Nyt minun pitää mennä nyt tuonne. Jännää, kuulin kaiken. Joo, mutta mä menen vielä päiväunille. Ja minäkin. Haluatko lähteä vähän kävelemään? Oot yksin siellä yksin klaanin paikkaa. Älä lähde kuitenkaan kauas. Joo. Oi heippa. Heippa Maria Pentu. Äiti, En ole äitisi. mutta näytät vähän. Olen tähtiklaanin kissa. Ja kaikki tähtiklaanin kissat näyttävät aika samanlaisilta kuin teidän klaanin kissa. Minulla on sinulle merkki. Että noin, annan siis sinulle merkki. Ja merkki on 4. Yhdestä tulee 2. Leijona ja tiikeri kohtaavat ja metsä hukkuu veren valtaan. Mitä tarkoitat? Tähtiklaanin kissat eivät anna ihan selviä merkkejä. Heippa. Menen. Heippa. Missä kävit? Kävin kävelyllä, mutta Se ei saa kertoa. Se ei uskalla. ei. Ei. Siis minä Siis kävin, Joo. kävin vain kävelyllä. Ai, tulitte. Miksi olitte noin pitkään metsästämässä? Me kohtasimme Mauran. Oi, sentään se ei ollut ihan meidän omalla reviirillä. Sentään tällä ei ole muita klaaneja kuin vain yksi. Ja me menemme pesimme.
epäilyä. Toivottavasti he eivät tule meidän reviirille.